Tässä videossa kerrotaan siitä, mihin ihmisiä saa koskettaa, eli mikä on sovelias kosketus. Hei taas, Minna. Hauska nähdä. Hei, Pekka. Vierasta ihmistä tai myös ystävää voi kätellä. Kättely on normaali tapa tervehtiä. Kuule, Pekka. Haluaisin kertoa sinulle erään jutun. No mitä? Kerro vaan. Vierasta ihmistä tai ystävää voi myös koskettaa olkapäähän. Minusta on tosi mukavaa, kun olet minun ystäväni. Hauska kuulla. Minustakin on mukavaa olla ystäväsi. Tässä kuvassa on merkitty pyöreillä palluroilla ne kohdat, joihin on sopivaa koskettaa toista henkilöä. Vierasta ihmistä voi koskettaa olkapäähän, käsivarteen ja käteen. Poikkeuksena tästä säännöstä on lääkärissä käynti, jossa lääkärillä on lupa tutkia eri kehon kohtia sekä suhteet, joissa sinä tai toinen osapuoli on antanut luvan kosketukselle.